No niin, kello on lyönyt 8:30. Eikä me aloitella. Väkeä vielä tippuu koko ajan mukaan tasaisesti. Tervetuloa Fiksusti töihin aamukahvi webinaariin, verkkoseminaariin. Tänne on ilmoittautunut porukka aika paljon, pitkälti 200 ja väkeä näköjään tippuu matkaan koko ajan lisää. 54 näyttää olevan tällä hetkellä tuolla linjoilla. Aluksi pyytäisin tietysti, että pidätte mikrofonin kiinni ja sulkette kameran, niin näyttää kaikilla olevankin normaali webinaarikäytäntö. Ja kysymyksiä voi laittaa sinne chattiin sitten tuossa esitysten aikana. Vastaillaan niihin sitten minkä ehditään. Mä ehkä kerron tuon chat-hommasta jossain vaiheessa vielä uudemman kerran, kun väkeä tänne tipahtelee koko ajan. Nyt on Fiksusti töihin hanke, joka uusille tiedoksi ja vanhalle kertauksena. Että tämä on hanke, joka pyrkii edistämään kestävää työmatkaliikkumista. Tämä on siis motivaatio tätä hommaa pyörittää, mutta rahoittajana Liikkuva Aikuinen ohjelma ja Traficom. Ja mä olen Jaakko Ketomäki ja toimin Motivalla tämän hankkeen projektipäällikkönä ja johtava asiantuntija on titteli. Ja Fiksusti töihin hankkeelle tällä on kotisivut. Tämä löytyy osoitteesta fiksustitoihin.fi. Niin sieltä voi katsella alan viimeisimpiä juttuja. Sinne hankkeen puitteissa lisäillään aina mielenkiintoisia uutisia, mitä tällä alalla tapahtuu. Ja nyt esimerkiksi sinne on tulossa juttua tuosta kestävän työmatkaliikkumisen sitoumuksesta, mistä kerron tuossa lopussa. Ja sinne tulee myös tämä webinaarin tallenne. Eli webinaari tallennetaan, se löytyy verkkosivuilta. Ja sitten sieltä löytyy myös tuo esitettävät aineistot. Ja tämän webinaarin teemana on myyttejä kestävästä työmatkaliikkumisesta. Sillä nimellä tätä on järjestetty. Ja meillä on ollut kolme näkökulmaa. On ollut tämä kestävän työmatkaliikkumisen turvallisuus, terveellisyys, eli tämmöiset ympäristönäkökohdat työnantajan niin kuin näkökulmasta. Ja näistä meillä on tänään alustamassa tai vastailemassa mun esittämiin kysymyksiin niin Pia Välimaa, riskipäällikkö Fenniasta, sitten Tanja Onatsu, ohjelmakoordinaattori Liikkuva Aikuista ohjelmasta ja Tiina Mikkola, kehitysjohtaja Alva-yhtiöistä. Ja tämä webinaari on mitoitettu muutamalle kahvikupilliselle, eli puoli tuntia tiivis homma, joten eiköhän me aloiteta. Ja annetaan Pialle ensiksi puheenvuoro. Jos siellä joillain muilla kuin esittelijä mikrofonia auki, laittakaa ne kiinni. Vähän kiertää nyt joku siellä. Mikähän sillä kiertää? Se loppui. Mutta Pia, hei. Huomenta. Kukas olet ja missä tulet? Mä klikkailin nämä kalvot, mitkä tuli tässä puhuttunakin jo, eli mikrofonit kiinni ja tuossa oli nämä esittäjätkin oikein slaidilla, mitkä minä kerroin äsken. Hyvää huomenta. Näin. Kerros, mistä sinä tulet? Mun nimi on Pia Välimaa. Toimin vakuutusyhtiö Fenniassa työturvallisuuden riskipäällikkönä ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että teen meidän työturvallisuuden tiimin ja meidän työtapaturmavakuuttamisen yritysasiakkaiden kanssa tiiviisti yhteistyötä, jotta sattuisi sitten mahdollisimman vähän työtapaturmia, mutta sitten myös työmatkatapaturmia ja ammattitauteja. Eli tällaista käytännönläheistä tiivistä yritysyhteistyötä tehdään. No, mielenkiintoista. No, miten nämä työmatkatapaturmat niin näyttäytyy vakuutusyhtiöille ja millaisia tapaturmia matkoilla yleensä sattuu? Sulla taisi olla siitä meille näyttääkin jotain. Tässä on useamman vuoden tehnyt tätä työtä ja nähnyt, että työmatkalla voi sattua melkein mitä vaan. Ja jos ajatellaan nyt tälleen niin kuin positiivisesti ja isolla näkövinkkelillä, niin toki siis työmatkaliikkuminen on erittäin kannatettavaa ja se mitä yleisimmin siitä seuraa niin on se, että
että me saadaan hyvää liikuntaa, jos me lähdetään kävellen pyörällä töihin ja saadaan hyvä startti siihen työhön, mutta toki sitten kun vakuutusyhtiön näkökulma tässä nyt otetaan huomioon, niin paljon sattuu sitten myös vuosittain näitä työmatkatapaturmia. Eli suurin piirtein keskiarvo on semmoinen 20 000 työmatkatapaturmaa, eli lähinnä sitten näitä kodin ja työpaikan välisiä matkoja, niin niitä sattuu noin 20 000 vuodessa. Ja niistä yli 70% oikeastaan on tämmöisiä liukastumisia, kaatumisia, kompastumisia. Eli tässä tämä kuva kuvaa just sitä, että siellä niin kuin suurin osa nämä mustat on niitä liukastuneita ja loput on sitten muita työmatkatapaturmia. Eli kyllähän nämä niin kuin meidän Suomen talviolosuhteet ja nämä sääolosuhteet pitää huolen siitä, että vauhtia ja vaarallisia tilanteita todellakin riittää. Et nytkin tämä alkuvuosi on ollut sellainen, että hyvä kun tuolla pystyssä pysyy, vaikka olisikin sitten nastakengät ja muut, niin valitettavasti tilanne on sellainen, että näitä jatkossakin tulee, kun Suomessa elellään. Viime vuonna 2021 näitä työmatkatapaturmia oli yhteensä 18 000 kappaletta, ja tämä luku on nyt sitten jo 15% suurempi kuin vuonna 2020, jolloin kaikki eristäytyi kotiin, ketkä vaan pysty kotona töitä tekemään. Ja vielä tämä luku ei ole nyt mennyt sitten niin kuin sille tasolle, mitä tämä oli ennen koronaa. Mutta nyt on ihmiset lähteneet enemmän liikkeelle ja myös sitä kautta sitten työmatkatapaturmia enemmän sattuu. Tosiaan työmatkatapaturmista 57% sattuu jalankulkijoille ja 23% pyöräilijöille. Nämä on nyt tämmöisiä, niin kuin, olikohan nämä vuoden 2021 vai 2020 lukuja. Ja selvästi tapaturma-alttein kuukausi on helmikuu, että kyllä ne niukkaat kelit siellä on sellaiset, mitkä sitten kaataa ihmisiä tuolla kumoon. Yleisesti ottaen työmatkatapaturmat on yleensä niin kuin seurauksiltaan vähän vakavampia kuin ne työpaikkatapaturmat, eli vakavista kun puhutaan, niin me puhutaan, että on yli 30 päivän työkyvyttömyyteen johtavia tapaturmia, ja niistä noin 10 työmatkatapaturmista on tällaisia, jotka johtaa niin kuin pidempään kuukauden poissaolon työpaikalta. Ja onneksi kuitenkin suurin osa työmatkatapaturmista on niitä lieviä, eli noin 60% kaikista työmatkatapaturmista aiheuttaa sen alle 4 päivän työkyvyttömyyden. Useimmiten ne on näitä tämmöisiä sijoiltaan menoja, nyrjähdyksiä, venähdyksiä, niin kuin tästä alakuvasta sitten huomaa. Tuossa kun sanoin, että suurin osa sattuu jalankulkijoille, niin kyllä ne on aika usein niitä, että ajatellaan, että kotiovi kolahtaa kiinni, niin sitten ajatellaan, että mulla on auto tuossa omassa pihassa ihan lähellä, että mä lähden vaikka niillä sisäkengillä, että ne on niitä silepohjaiset, että mä nopeasti vaan menen tuosta autoon ja sitten mä voin hurauttaa vaikka sinne töihin ja siellä sitten ollaan valmiiksi jo sisäkengillä. Että nämä tämmöiset niin kuin nopeasti vaan autoon tai mulla on vaan niin lyhyt matka tässä, niin ne kuulostaa huonolta, eli sä kaadut siinä jo ennen kuin saat edes auton oven kahvassa kiinni. Tämä tapaturmavakuutus kattaa sen, että kun sä lähdet aamulla töihin ja ovi kolahtaa kiinni, niin sä oot siinä työmatkalla silloin jo. Eli aika monet yritykset jopa jakaa tämmöisiä niin kuin hiekotuspusseja, jotain sorapusseja työntekijöille, että ne voi omakotitalon pihaa siellä sitten niin kuin hiekottaa ja muuta tällaista. Siihen pystyy myös yritykset vaikuttamaan. Mutta tällainen niin kuin lyhyesti, että minkä tyyppisiä vahinkoja, niin kyllä me tuolla niin kuin liukastellaan ihan huolella. Joo, selvä. No, mielenkiintoista juttua sinänsä. No, miten työntekijä voi vaikuttaa, että tämmöistä tapaturmaa ei sattuisi sitten? Joo, siihen pystyy vaikuttamaan aika paljonkin. Et jos mietitään, että lähdetään vaikka pyörällä, aika monet nyt on alkanut pyöräilemään enemmän talvikeleilläkin, ja muutenkin työmatkapyöräily on lisääntymässä päin, koska tulee näitä työsuhdesähköpyöriä ja muita tällaisia. Niin varsinkin tuossa talvipyöräilyssä, niin meidän pitää katsoa, että onko meillä kaikki varusteet kunnossa, onko meillä nyt niin kuin nastarenkaat, onko valot kunnossa, heijastimet, kypärät, kaikki tällaiset, että me näytään siellä ja pysytään pystyssä. Ja sitten ehkä nyt nostaisin tärkeimmäksi tämän, että kun lähdetään
kävelen töihin tai vaikka mennään sitten sinne autoon tai bussipysäkille tai mihin pieniä matkojakin kun kuljetaan, niin katsotaan, että meillä on ne oikeat jalkineet. Että jos on ihan hirveän liukasta, niin meillä voisi olla ne nastakengät tai sellaiset kunnon kuvioidut kengät, mitkä estää sitten vähän paremmin sitä liukastumista. Ja ehkä semmoinen niin kuin maalaisjärkitilannetaju, että jos me nähdään, että siellä on todella liukasta, niin varataan aikaa siihen kulkemiseen. Jos siellä on hirveä lumimyräkkä, niin me voidaan miettiä, että okei, voidaanko me mennä julkisilla tai onko mahdollista jäädä etätöihin. Kaikkia töitä tietenkään ei voi tehdä etänä, että sitten lähdetään, mutta varataan aikaa siihen kulkemiseen ja niin kuin semmoinen niin kuin parin sekunnin pysähdys ennen kuin se kotiovi aukeaa, että mitä mä oon tekemässä, onko mulla varusteet ja tämän tyyppistä asiaa. Sitten toki tietysti yrityksetkin voi varautua tai siis auttaa tässä asiassa, että varaa vaikka sopivia niin kuin säilytystiloja pyörille, kun ihmiset niillä kulkee, että ne on siellä fiksusti suojassa lumelta ja kuivassa ja näin, että pidetään ne varusteet sitäkin kautta kunnossa. Mutta kyllä tämä on niin kuin ihan maalaisjärkeä, että ei lähdetä kiireellä, varataan aikaa, katsotaan, että meillä on kaikki varusteet kunnossa, eikä sitten niitä, että nyt nopeasti vaan tai nyt sisäkenkillä menen nopeasti tuosta, niin ne ei ole hyviä juttuja, sen on huomannut. Just näin. Kiitoksia. Helppoja vinkkejä, joista kannattaa aina silloin tällöin muistuttaa, että ne on mielessä sitten aamulla siinä kiireessä. Kyllä. Hei, Pia, kiitoksia tästä esityksestä. Chattiin ei tullut kysymyksiä muuta kuin, että onko materiaali saatavissa tämän jälkeen. Joo, verkkosivulla on tosiaan saatavissa. Sellaisen ehkä voisi vielä nopeasti sanoa, mikä jäi tuossa nyt sanomatta, että ehkä tärkeintä kuitenkin, kun me lähdetään kulkemaan, niin keskitytään siihen, mitä me tehdään. Katsotaan, mihin me astutaan mieluummin, että me katsotaan kännykkää. Aivan. Sellainen muistutus vielä. Tärkeä asia. Hyvä. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Mennään eteenpäin. Turvallisuutta, sitten vähän terveyttä. Tanjan pyytäisin Liikkuva aikuinen -ohjelmasta. Tanja on koordinaattori. Hei. Kerros Tanja, miten sinä liityt tähän Fiksu töihin -hankkeeseen? Mitä sanot yleisesti ottaen niin kuin aikuisten liikkumisesta? No, me liitetään Fiksusti töihin -hankkeen sillä tavalla, että alussa Jaakko mainitsikin, että ollaan yksi rahoittaja tälle hankkeelle yhdessä Traficomin kanssa. Mutta toki me tehdään Liikkuva aikuinen -ohjelmassa paljon muutenkin työmatkaliikkumisen edistämistä. On se sitten strategisella tasolla vaikuttamista, selvitysten tekemistä tai sitten meidän omia materiaaleja työpaikoille tähän aiheeseen liittyen. Joo, no niin. Ja miten sitten tämä, kun sulla on tämmöinen teemana tämmöinen liikkumattomuus niin työelämässä, niin miten tai aikuisten liikkumattomuus, miten ihmisen työmatkat liittyy tähän? Joo, no se liittyy sillä tavalla, että ehkä monelle voi tulla yllätyksenä, että jopa 80% työikäisistä ei liiku terveytensä kannalta riittävästi. Voit klikata Jaakko seuraavan toisen kerran vielä sitä dia. Nyt saan täältä. Noin, näkyykös? No nyt tulee. Nyt näkyy, no niin. Kyllä, joo. Eli 80% työikäisistä ei liiku terveytensä kannalta riittävästi. Ja se ehkä yllättää osaa, kun tämän kuulee ehkä eka kerran, mutta kun objektiivisesti mitataan, että paljonko meillä suomalaiset liikkuu, niin se on iso luku. Ja työmatkat on aika semmoinen hyvä säännöllinen tapa saada ihmisten arkeen liikuntaa. Kyllä. Istumatyö ja fyysisesti raskas työ, nämä liittyy tietysti tähän sitten myöskin, että liikkumattomuuteen. Kyllä, joo. Liikkumista tai se, miten niin kuin liikkumattomuus näkyy työelämässä, niin sitä voi ehkä karrikoiden katsoa tälleen kahdelta eri suunnalta. Joo. On niitä ihmisiä, 2/3 ihmisiä, jotka tekee työkseen istumatyötä tällä hetkellä. Ja se työ on usein semmoista, että se vaatii niin kuin hyvää tiedonkäsittelytaitoa. Monesti tarkoittaa käytännössä tarkkaavaisuutta, keskeisten asioiden muistamista tai ongelmanratkaisukykyä. Ja se niin kuin kuormittaa aivoja ja ehkä ne ihmiset, jotka tämän tyyppistä työtä tekee, niin tuntee sanan aivoähkykin tai aivokuolema päivän päätteeksi, joka tuntuu kehossa asti. Toinen puoli sitten on tämmöinen raskasta fyysistä työtä tekevät työntekijät, joita on siis se toinen 1/3 sitten. Ja tähän liittyy semmoinen käsitekin kuin fyysisen aktiivisuuden paradoksi. Sillä tarkoitetaan sitä, että vaikka se työ on itsessään fyysisesti raskasta ja monesti ajatellaan, että no ei siihen tarvitse enää liikuntaa lähteä vapaa-aikana lisäämään, niin käytännössä kuitenkin se
raskas fyysinen työ on monesti toistuvia työasentoja, samoja siirtoja tai nostoja, ja se on itse asiassa aika kuluttava. Keskisykekin saattaa olla pitkä aikaa koholla, jolloin se raskas fyysinen työ ei itse asiassa olekaan kuntoa kohottavaa, vaan se on jopa vähän niin kuin kuluttavaa ja raastavaa. Okei. No sitten tähän ruvetaan liittämään työmatkaliikkumista sitten. Niin Joo. Eli miten liikkumattomuus näkyy sitten työelämässä? Työpaikoilla se on vähän semmoinen niin kuin ketju ja kehä, mikä vähän etenee eteenpäin. Alkuun lyhyellä tähtäimelläkin se näkyy siinä, että työkyky tai niin kuin työn tuottavuus laskee. Ihminen ei ole kone, se ei pysty määräänsä enempää tekemään tehoja itsestään. Se tarvitsee taukoa ja palautumista. Ja liikkumattomuus myös pitkässä juoksussa aiheuttaa sen, että se altistaa pitkäaikaissairauksille, sydän- ja verenkiertoelimistölle tai vaikka tuki- ja liikuntaelimistösairauksille. Ja kun niitä alkaa tulla, niin sitten sairaspoissaolot siellä työpaikalla lisääntyy. Ja jos työpaikan näkökulmalta sitä katsoo, niin yksi sairaspoissaolopäivä maksaa työpaikalle noin 350 € päivä. Ja asiantuntijaorganisaatiossa se hinta saattaa olla jopa 3-kertainen, eli kyllä sit puhutaan niin kuin isoista summista siellä työpaikalla. Ja sitten kun siitä sairaspoissaoloja kertyy, niin sitten tulee myös noita ennenaikaista eläköitymistä, eli työpaikalle se tarkoittaa kyllä ihan rahallista menetystä. Niin. Mutta se sitten, miten, kun mun kysymys oli, että onko pyöräillen tai kävellen taitettu työmatka terveysteko, niin tulee oikeastaan tässä diassa. Jos klikkaat 2 kertaa, niin otan vielä toinen. Tässä grafiikassa on tämmöisen ourasormuksen aktiivisuus arjessa. Ja näette, tämä henkilö on siis semmoinen, joka tekee istumatyötä ja autoilee työpaikalleen. Ja tuossa näkyy nuo aktiivisuuspylpyrät hänellä tuossa aamulla, kun hän on herännyt, ja iltapäivällä, kun hän on lähtenyt töistä pois. Ilta on mennyt telkkua katsellessa, normiarkea kotona syödessä ja touhutessa. Ja illasta taas on vähän aktiivisuutta illan aikaa. Mutta jos klikkaat Jakko seuraavat 2 täppää, niin tämä on nyt se henkilö, joka perinteisesti sanotaan, että harrastaa liikuntaa. Hänkin tekee istumatyötä, toimistotyötä, mutta hän käy illalla treenaamassa, urheilemassa. Tämä mä itse asiassa tiedän tämän henkilön, niin hän sanoi, että hän oli ryhmäliikuntatunnilla. Näkyy tuo iltapäivän aktiivisuus tuolla valkoisena pylpyränä. Joo. Ja tämä henkilö nyt varmaan itsensä ehkä luokittelisi liikunnalliseksi henkilöksi. Mutta jos täppäät vielä 2, Jaakko, niin tämä henkilö nyt sanoisi, että hän ei ole liikunnallinen eikä harrasta liikuntaa. Tämä henkilö kulkee työmatkansa tässä grafiikassa pyörällä, jolloin tuo aktiivisuus tuolla aamussa ja iltapäivässä on runsaampi. Ja sitten hän eli ihan normaali arkeeton illan ajan, eli teki perheelle ruokaa, pesi pyykkiä, tehtiin iltapuuhit ja leikittiin lasten kanssa ja mentiin nukkumaan. Ja näitä kun katsoo, niin huomaa sen, että oikeasti sillä aktiivisuudella on merkitystä. Tämä on kaikista näistä itse asiassa ollut kaikkein aktiivisin ja toiminnallisin siellä arjessaan, tämä henkilö. Klikkaa vielä sitten, Jakko, seuraava. Tässä on sitten yksi grafiikka siitä, voit klikata vielä toisenkin kerran. Huomaatte, että esimerkiksi noilla lyhyillä matkoilla meillä henkilöauto on kuitenkin aika määräävä kulkutapamuoto. Et jos katsoo tuosta alle kilometrin työmatkoilla, niin siitäkin noin 25% tuolla ylhäällä kulkee sen omalla autolla. Tai alta 2 kilometrin työmatkoista niistäkin jopa puolet tullaan omalla autolla töihin. Eli kyllä meillä tässä niin kuin näissä lyhyissä matkoissa on potentiaalia saada ihmisille sitä aktiivisuutta arkeen. Tässä vielä yksi dia, mulla taisi siellä vielä olla. Joo, mulla kysymys siis oli se, että onko pyöräillen ja kävellen taitettu matka, työmatka, terveysteko, niin näillä faktoilla mä haluaisin teidät vakuuttaa sille, että kyllä, se on terveysteko, se on sille yksilölle ehkä, joka ei työpäivänsä jälkeen jaksa tehdä muuta kuin sen työnsä ja levätä, kun hän tarvitsisi palautumista, tai sille työpaikalle, joka haluaa panostaa siihen, että hänen työntekijästä pysyisi terveenä ja jaksaisi tehdä sen työnsä ja elää myös sitä vapaa-aikaa täysillä. Eli työmatkat on mun mielestä hukattu mahdollisuus parantaa sitä työkykyä. Mielenkiintoinen esitys, kiitoksia. Kysymys herää itsellä, mitenkäs etätyöt, kun ei ole työmatkaa? Auttaako se, että mulla on kahvinkeitin alakerrassa? Joo, etätyöt oli toi kyllä suuren haasteen tähän.
ne, ketkä on aikaisemmin aktiivisesti tehneet työmatkaa, niin sanoo, että jestas, nythän mä vasta tajusin, että miten merkittävä osa sillä työmatkaliikkumisella on mun arkeen ollut. Ja taas sitten ne, jotka on vaikka ollut pitkä työmatka, eikä se ole mahdollista kulkea aktiivisella kulkumuodolla, on pakko mennä vaikka autolla, niin ovat ehkä sitten saaneet muuhun vapaa-ajan liikkumiseensa niin kuin aikaa ja tekemistä, mutta kyllä ne ihmiset, jotka aikaisemmin sen oman työmatkansa on päässyt kulkemaan, niin sanoo, että nyt kyllä tuntui, että jäätiin kotiin. Näin. Tämän on huomannut kyllä itsekin tässä. Hei, kiitoksia. Joukkoliikenteellä kulkiessa tulee huomaamatta enemmän liikettä kuin autolla. On kommentti. Täällä pitää paikkansa. Mä en ole koskaan juossut niin paljon kuin opiskeluaikoina myöhemmin busseihin esimerkiksi. Että näin siinä tulee tehtyä kyllä. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitos Tanja. Ja viimeisenä meillä on sitten Tiina vuorossa. Hei, Joo, huomenta vaan kaikille. Kerro sinäkin, kuka olet ja mistä tulet. Joo, olen Tiina Mikkola, kehitysjohtaja Alva-yhtiöissä, joka on vesi- ja resurssitehokkuuspalveluiden tulevaisuuden tekijä. Eli lähtökohtaisesti energia- ja vesiyhtiö, joka pyrkii nyt sitten katsomaan vähän aktiivisemmin tulevaisuuteen. No niin, hienoa. No sitten mitenkäs teillä on tätä liikkumista huomioita? On nyt vielä yksi kalvo Alvasta yleisesti ottaa. Joo, tuossa nyt vielä lyhyesti. Me ollaan noin 240 henkilöä työllistävä firma ja toimitaan täällä Keski-Suomessa pääsääntöisesti, mutta tämä palveluliiketoimintahan voi olla ja onkin jo pikkuhiljaa sitten valtakunnallinen. Mutta mennään itse asiaan. Niin. Aivan. Niin, teillä on kaiken näköisiä työmatkaliikkumiseenkin kannustavia juttuja. Niin Joo, tuossa oikeastaan vähän taustatusta. Meillä tuossa pari vuotta sitten, tai oikeastaan vähän useampi vuosi sitten alkoi ennen tätä koronaa mittaava toimitilahanke, jonka yhteydessä ryhdyttiin sitten miettimään sitä, että miten tämä meidän niin kuin työmatkaliikkuminen ja muun muassa etätyö ja nämä niin kuin ikään kuin soveltuu nykyaikaiseen työelämään entistä paremmin se oli niin kuin luonteva paikka miettiä tätä asiaa ja sitten lopputulos oli se, että me myöskin havainnoitiin tämmöinen ikään kuin tasapuolisuuskysymys siinä, että perinteisesti sitten kaikille niille, jotka tulevat autolla töihin, niin tarjotaan työnantajan kustannuksella parkkipaikka ja ei sitä ajatella ollenkaan niin kuin työsuhdeetuna. Ja sitten ne julkisella tulevat niin maksavat itse lippuja ja muuta vastaavaa. Ja sitten ryhdyttiin miettimään, että miten me saadaan tästä tasapuolinen. Ja sitten tuli tämä verottajankin niin kuin etu tähän mukaan, eli verottaja alkoi tukemaan mahdollisuutta tähän työsuhdepolkupyörään. Ja me päätettiin yhdistää näitä asioita niin, että me tarjotaan kaikille työntekijöille mahdollisuus valita se tapa, jota työnantaja tukee. Ja otettiin käyttöön tämä työsuhdepolkupyörä, jossa me sitten tarjotaan se 100 € kuukausikohtainen etu, joka vähentää palkkaa. Sen lisäksi niin kun saa käyttää sen työmatkaetun, eli sen 20 €, joka voi käyttää myös siihen parkkipaikkaan tai sitten julkisen liikenteen lippuun tai sitten vaihtoehtoisesti tähän työsuhdepyörään. Meillä on siellä työsuhdepolkupyörässä kumppani, jonka niin kuin applikaation kautta jokainen, joka haluaa, pystyy kumppanin kanssa hommaamaan itselleen pyörän ja me koordinoimme sitten sen ikään kuin sen leasing-toiminnan ja laskutukset ja muut vastaavat ja palkkahallinnon yhteydessä tehdään vähennykset ja näin se toimii ja itse asiassa on toiminut aika sujuvasti. Pikkuhiljaa saamme pyörän käyttäjiä lisää. Tällä hetkellä taitaa olla enemmän ongelma se, että pyöriä on vähän hankala saada, että komponenttipula vaivaa silläkin rintamalla. Joo, tähän viimeksi mainittuun on itse törmännyt pyörien ja muidenkin laitteiden kohdalla. Tästä ilmeisesti on tykätty tästä työsuhdepyöräedusta teillä tosiaan, kun
Joo, kyllä onko? kyllä siitä on tykätty ja ylipäätään siitä, että sit me ollaan vielä se matkalippu yhdistetty siihen, että itse ihan oma esimerkki, että olen tilannut sen polkupyörän ja talviajan käytin sitä työsuhdematkalippuetua. Ja varmaan jatkossakin tulen käyttämään näitä sitten vähän päällekkäin, että käytän sen 20 edun siihen työsuhden matkalippuun talvisaikaan ja sitten otan kuitenkin tuon polkupyöränkin käyttöön, että saan niin kesät kuin talvet hyödynnettyä tätä mahdollisimman tehokkaasti. Kyllä. Mitäs muuta teillä on tehty? Sulla oli jotain muutakin täällä vielä. Joo, se oli tämä matkalippu vielä tähän tuotu esille, eli on tosissaan toteutettu sitten kaupunkiliikenteen kanssa tämmöinen mahdollisuus, jossa sitten saa tuolta kaupunkiliikenteen portaalista hyödyntää sen meidän matkalippuedun halutessaan. Joo, ja nyt tietysti pitää huomata, että nyt puhutaan siis Turustaan puhutaan nyt. Jyväskylästä. Anteeksi, Jyväskylä, mutta kumminkin Kehä kolmosen ulkopuolelta. Kyllä. Ei puhuta HSL:stä, vaan tätä tosiaan muuallakin. Joo. Hyvä. Sitten mä teidän nettisivulta luin, teillä oli joku tämmöinen aamupuurosysteemi kehitteellä kanssa siellä. Onko siitä jotain sanottua? Joo, meillä on aamupuurosysteemi tulossa. Tosin tämä etätyöskentelymoodin niin kuin pikkuhiljaa muuttuminen kohti toimistotyöskentelyä niin on johtanut siihen, että meillä on ollut hieman käynnistysvaikeuksia tämän kanssa, kun arviointi siitä, että kuinka moni meistä sitten tulee toimiston piiriin vähän elää, mutta meillä on tosiaan tavoitteena, että me säännöllisesti tarjoaisimme sitten aamupuuroa työmatkalaisille tiettyinä päivinä. Sillä on kaksitahoinen tarkoitus, eli pyritään siihen, että saadaan ihmiset vähän aktiivisemmin palaamaan tänne toimistomaailmaan ja sitten myöskin tuetaan sitä hyvinvointia niille, erityisesti ne, jotka tulevat sillä pyörällä tai kävellen tai jollain muulla konstilla, niin on tämmöinen kokonaisvaltainen hyvinvointiajattelu taustalla. Kuulostaa hyvältä. Hei Tiina, kiitoksia. Tämä oli hyvä esittely. Meillä on chatissa muutama kysymys. Onko Alvalla useita toimipisteitä, kysytään täällä? Meillä on itse asiassa 4 toimipistettä tässä Jyväskylän alueella, eli 2 voimalaitosta ja sitten vesilaitoksen tilat ja meidän tämä niin kuin ikään kuin toimistoasiantuntijoiden toimitila. Joo, kiitoksia. Hyvä. Chattiin tuli kysymys, sinne on vastattukin jo tuohon HSL:n alueella tapahtuneeseen liikkumiseen. Loppuun vielä kerran muutamalla sanalla kestävän työmatkaliikkumisen sitoumuksesta. Eli on tämmöinen sitoumus 2050-hanke, minkä tavoitteena on toteuttaa tai edistää kestävän kehityksen tavoitteiden toteutumista Suomessa. Eli täällä yritykset ja yhteisöt ja yksityiset ihmiset voi sitoutua tekemään vastuullisia tekoja. Ja nyt tänne juuri saatiin tämmöinen kestävän työmatkaliikkumisen sitoumusmalli tai semmoinen kattositoumus sille, mihinkä voi sitten liittyä. Ja ajatuksena tässä on siis konkreettisia toimenpiteitä. Tässä itse asiassa muutama on tullutkin. Hiekkapussi kotiin, ettei liukastuta, että pystyy kävelemään, tai aamupuuro. Mutta voi olla myös niin kuin polkupyörän säilytyshuoltotilat. Sitoudutaan järjestämään nämä kuntoon, tai peseytymistilat, tai pysäköintipaikkoja julkisen liikenteen tuen suhteen uudelleenarviointi, niin kuin tässä oli puhuttukin siitä jo. Työsuhdepolkupyörien käyttöönotto on yksi hyvä tietystikin. Nastakengät, liukuesteet vaikka pikkujoululahjaksi, se on ihan mahdollista. Työvuoren kokousaikataulujen sovittaminen julkisen liikenteen aikatauluihin, se on myös yksi sellainen, mitä voi miettiä esimerkiksi. Ja kannustaminen vähäpäästöiseen autoiluun tai kimppakyyteihin tai jotain ihan muuta, mutta siis on konkreettinen asia. Sellainen, mikä on toteutettavissa ja vieläpä mitattavissa, että onko tämä onnistunut. Monet kysyvät, että miksi ihmeessä näitähän voi tehdä muutenkin kuin tekemällä sitoumuksen jonnekin verkkosivulle. Mutta se on kokemuskin sanonut, että kun hyvän asian sanoo ääneen ja vieläpä julkisesti, että teemme tämmöistä, niin se tuo vähän drivea siihen hommaan. Ja ennen kaikkea sitten muutkin tietää, että tämä yritys hoitaa näitä asioita.
Se tekee hyvää yrityksen julkisuuskuvalle, työnantajakuvalle. Kuten se, että meiltä saa matkalipun, meillä on Motivas on käytössä matkalippu, se oli ihan kiva tietää, kun töihin tuli, ja saatiin vaan vähän vaikuttaa siihenkin, että tuliko tänne töihin. Ja työsuhdepyörä tietysti se on yleistymässä kovaa vauhtia, se on myös yksi sellainen hyvä. Ja sitten näitä tehtyjä sitoumuksia, näitä markkinoidaan Sitoumus 2050-hankkeen taholta, eli toisin sanoen sinne kun on tehty hyviä sitoumuksia, näistä niin kuin tieto leviää myöskin. Mä näytän tässä pikaisesti, miten tämmöinen sitoumus tehdään. Tästä tulee myös Fiksusti töihin sivulle sitten kunnon ohjeet. Mutta osoitteessa sitoumus2050.fi, niin siellä pitää liittyä kestävän työmatkaliikkumisen toimenpidesitoumukseen. Ja tämä tehdään sen takia näin, että on yksi tämmöinen kattositoumus siellä, että erotutaan näiden 2000 muun sitoumuksen joukosta, mitä siellä on. Näitä on aika paljon itse asiassa niin kuin pienempiä ja suurempia juttuja. Näytän vielä ton sivuston, minkä näköinen se on. Eli sieltä sitoumus 2050, niin tuolla on sitoumuksesta löytyy toimenpidesitoumukset, ja sieltä pitää klikata tämmöinen Motivan kestävän työmatkaliikkumisen toimenpidesitoumus. Sieltä päästään sitten eteenpäin liittymään tähän sitoumukseen. Näin voi tehdä tämmöisen. Tämä pienenä teaserinä, ja tuolta verkkosivulta voi katsella lisää. Kiitoksia. Webinaarin tallenne tulee verkkosivuille ja sinne tulee myös materiaali. Tänne on tullut hyviä kysymyksiä, kuten että miehetkin vois käyttää joukkoliikennettä. Hyvä huomio. Ja naiset tekee aika paljon joukkoliikenteen matkoista, pitää paikkansa kyllä. Mutta tutkittua tietoa sitä ei ehkä ole. Kiitoksia. Tämä oli tällainen webinaari ja syksyllä näitä on lisää. Seuratkaa ilmoitteluja ja käykää verkkosivuilla. Hauskaa päivänjatkoa.